Moi! Tämä tarina alkaa pienestä, pahasta kynistä, Terävistä. rapeista. Rapeista. Missäköhän niitä voisi? Ai! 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 Sattuks? Joo, ehkä. Ai! Missäköhän se yksi vielä on? Mä löysin sen. Joku John Cena hyppäs mun päälle! Pois täältä. Mä löysin vielä sattuks vähän ennen ja kynät pisteli. Jookin. Rapiat. Vitsi. Tää on vähän musiikkia. Nyt on paha, kato taivas. Taivas. Nallepu. Mikä? Seuraava. Eiks meillä ollut yläkerras 3? Ei ollut kyllä 3. Alakerrassa on. Jotain. On kaktuksia. Ja karja. Mä näen sen katkon. Missä se katkos? Katkos. Kauhu! Ei täällä näe mitään. Tos! Siinä on Pako! Tänne! Nyt se jäätoppu on koko ajan tuossa vierellä! Mä lyön sitä! Laita tuohon. No niin, nyt on vielä nasta lautaan. Niin. Tästä. Missä nostaa? Aa! Tipputa. Noin. Nyt vedetään. Ei vedetä. Ei se mene sinne. Joo. Siitä sait! Bitch! Ja siinä oli kauhua, trippelakauhua ja pelkoa. Moikka! Moikka!